nyt kun tuli uhottua siitä tota niin keihäheittohommasta, että haastan tuota ihan sama kumman ruuskasen tai laukkasen niin tuota keihäheittoon, niin pakko kautta sorota reenaamaan. Mutta minä annan niille tasoitusta sen verran, että niin ihan on miesten kiehäs 800 grammaa, kun se on. Mä mitte se painaa, niin tämä on ainakin 1,5 kiloa. Ja mulla olisi tavoitteena heittää se ensinnäkin niin 3 heittoa on tässä. Sitten pääsee vasta finaalikierroksille. Eli jos en 3 heitolla saa nakattua sitä täältä tuonne Ponsselle, sitä on mitä tuosta on yli, on sitä varmaan yli 200 metriä matka. Niin minä karsiuun finaalista sitten. Niin minäpä ruppeen koittaa. Ehkä minä heitän tuolta vähän vielä kauempaa se, että täältä vähän kauempaa nyt heittää se, että otetaan se toinen, kun se kuitenkin lentää niin korkealla, että niin tää enempi olla tuommoinen niin kuin te huon kun. Joo, varmaan joku 250 metriä, niin jos ei kolmannella mene tuonne, niin en pääse finaaliin. Tuohon noin. Siinä on ihan hyvä. Antaa missä tahaa painettuna. Kyllä, noihan ne tekee. Menee nurin aina. Se on jo melko lähellä. Melko lähellä on jo ponsseja. Melko lähelle pääsin jo. Pitää tuota niin. Seuraavalla se varmaan menee. Nyt on viivakin jo hukassa. Sinnehän se lensi. Mihin hiivattiin se lensi? Se on kyllä pielaveen ennätys, jos se nyt vaan löytyy. Ei oo enää mikään. Noin 90. Sehän on ponssen pakoputkessa pystyssä. Hirviä kaari. Ei. Miten se lähti noin hyvin? 1,5 kilo haapakeihän. No heittihän ne 100 UEH-enterikin, niin paljonko ne on heittänyt? Kun se 104 metriä. Mutta ne heitti 800 grammaa keihäällä, että ne vähän antoi tasoitusta mulle, kun tuohon 1,5 kilo. Sehän on siellä. Kyllä. Tuo se on se keihä, se on ponsse. Meillä sun mentävä kahtoo lähempää. Kyllähän. Eihän tuo nyt mikään ihme, jos laukkasin Juha heittänyt olohuoneen tuuletusräppänästä, kun meikäläinen heitti ponssen pakoputkeen. Se on kyllä jo ennätys. Huhhuh, toisella heitolla vinaali. Kyllä se vielä vein tuota nämä keihäsperinteet, niin jatkuu räikeänä. Joo, no hyvä, on tietysti tunnelmat tuo jälkeen, että se ensimmäinen heitto vähän, se oli tunnustelua 20 vuoden tauon jälkeen. Sitten toisessa heitossa sain paremmin pitämään tuon tukijalaa sillä lailla iskeytyy maahan, että
että siitä meni paremmin niin kuin nurin sitten. Ja ainoa siinä toisessa heitossa oli vähän, että tuo viiva meni hukka. Se lähestymisviiva. Mutta ei se nyt jos se nyt metrillä meni ohi, kun tämä suurin piirtein kuitenkin, niin suurin piirtein kuitenkin se 250 metriä, että niin kuin näin se kaari. Sehän kääs meni näin sitä kameraa ohi, niin kuin näitte. Niin kaartoi tuonne ponssen putkeen. Että kyllä yritystä on, että se on muuten hakki tuo nosturi, se on mikään nokka. Valehtelin tuossa yhdessä videossa. Se on hakki 7004, eikä nokka. Tällä lailla näin, että kohti sitten seuraavia kisoja. Niin.